Huomenta. Niin kuin näette, niin en ole paljon petivaatteet vaihdellut, kun tän tuli, mutta joo, tänään olisi tarkoitus lähteä kalaa. Kello on nyt joku 6:30. Olen tuolla pyörinyt jo reilu tunni tuo ulkona, vähän laittelee vermeitä ja kaikkia tämmösiä näin. Ja semmoista, mutta tänään tulee kalastusvideo. Toivon mukaan teissä on se onni, että mä saan tänään kalaa. Mä nyt yleensä saadaan, mutta ei nyt välttämättä vähän aikaa ole saatu itse asiassa. Mutta täällä on semmoista kuravettä, että ei tiedä oikein mitä täältä tulee ja mitä ei. Mutta kyllä mä nyt olettaisin, että tuolla on iso hauke liikkeellä. Saisi joulukalaa, joulupöytää, semmoista. Mutta nyt mä koitan sitten editoidakin näitä, tai editoida, mutta laittaa tämmöisen pätkän aina toisen perään. Katsotaan mitä siitä tulee. Mutta ei mitään, palataan astialla. Nyt aamupalalle odottaa, että koska tuo hemmetin pimeys lähtee tuolta. Lunta ei oo. Sitten on pirun pimeät tähän aikaan vuodesta. Ei mitään, katsotaan. No niin, sit koittaa lähtö. Kello on nyt sitten joku 9 pintaa ja no vieläkin vähän pimeä. Olisi voinut kyllä vähän aikaisemminkin lähteä, mutta mennään nyt sit. Ämpäri vie tosta mukaan ja sit liikenteeseen. Kyllä tää tästä lähtee äijät ja tytöt ja pojat ja mummot ja papat ja kaikki. Tää lähtee tästä kuulkaa pian liikenteeseen ja aletaan koittaa vähän haukea. Uistellaan ja heitellään ja kaikki paikat kolutaan mitä vähänkin olla ja voi niin kauan aikaa kunnes pimeä tulee. Eli noin 4-5 tuntia. Katsotaan millainen käy. Keli on ihan jees. Ei oikeastaan tuule. Sais vähän tuulla. Sitten kun se pinta on semmonen hiukan niinku rikkonainen, niin silloin tuntuu, että ne on vähän, ei ne ole niin arkoja ainakaan ne kalat. Vesi on älyttömän kurasta. Mutta kylkiviivallaan he aistivat. Palataan. Dodi. Siellä olisi pomperi vedossa. En tiedä mitä paikkoja mennään vetelee, mutta hienoja mestoja jo. Kaikki paikat pullollaan. Tuossa on tommonen kivikko tuossa keskellä, mistä mä oon ajatellut, että kesäsi tulisi keväällä tai siellä olisi hauki notkuisi tuossa kivikolla, mutta enpä ole ainuttakaan siitä saanut. Täytyy koittaa vedellä vähän tätä kivikon ympärystä ennen kuin menee johonkin heittelee, mutta katsotaan millainen käy. Pomperi on vedos. Se on aika lailla kirkkaa hopea väritys. Katsotaan millainen toimii tämmöisessä kelissä. Joo, tosiaan. Aika mukava kelit tällä joulukuussa, kun pääsee vielä uistelee ja heittelee. Eli heitto uistelee. Semmosta. Mennään taas pikkuhiljaa eteenpäin. Katsotaan mitä tapahtuu. Nättiä touhu. Sanon minä. Moro. Tai siis seuraavaa jaksoa. Tai siis pätkää. Tai siis johonkin. No niin. Koitetaan saada tää Vekotin kuvaamaan ne vähän. Koita vähän paiskoa täällä menemään.
En tiedä kuinka paljon kuulette tai näette, mutta katsellaan jos sattuu jotain tulemaan. En tiedä millaita se kalaa. Voi olla ton tai sitten ei. Meillä on aika hiljasta vauhtia tämmöstä pientä sädiä. Sehän se sit selvittää aikanaan, että onko täällä vai eikö täällä. Katsotaan. Joo. Tää ihan nättiä touhuu, jos sattuu jotain. Ei ollut. Oli pohjas. Tai siis joku ruohokorsi nappas. Ei tullut mukaan sentään. Aika lyhyttä matkaa heitellään tämmöstä. Vähän tämmöstä harvaa heinikkoa. Niin katsotaan vähän millainen käy. 4 heittoa vielä täällä luistimella ja sitten katsellaan seuraavia. Vähän rauhassa kitkutella menemään ja koittaa mahdollisesti sitten toista väriä. Koitetaan tosta. Ei ole siis mitään kaikulua tai mitään. Ei tiedä mikä täällä on oikein niin tää kalatilanne. Eipä ainakaan hirveästi tuntu syövä. Nyt meni hyvin. Nyt meni ihan tohon yhden kiven juureen. Katsotaan. Katsotaan. Heitto vie. Joo. Täällä me ollaan oltu Openissakin muutamia kertoja, mutta eipä tästä ole mitään isompaa saalista tullut, mutta nämä kaikki paikat täytyy katsoa, jos täältä meinaa jostain jotain kalaa saa. Jos täältä meinaa jostain jotain kalaa saada. Nyt mä vaihdan virveliin. Oho. Mä vaihdan virveliin. Mulla on tää siis tuolla selkäpuolella koukku kiinni. Ihan vaan sen takia, että saisi heitettyä vähän enemmän ton pusikopuolelle. Ja nyt lyödään tosta busterierkkiä vähän menemään ja vaihdetaan vähän kamerasuuntaa. Otetaan vaikka tuolta. Ja näettekö te sieltä mitään, mutta kai te sit näette, jos sattuu kala jossain kohtaa tuloa. Nyt lähdetään ihan ton keskellä vaan. Katsotaan millainen lähtee hommat ulos. Ei meillä mikään kiire tästä on mihinkään. On vähän tämmöstä pientä nypytystä liikenteeseen. Aika huonossa kulmassa tuo kamera. Aika huonossa kulmassa tuo kamera. Kyllä nyt ei nyt ole vielä toistaiseksi semmoista kunnon vekotinta, millä voisi kuvat oikein niinku pidempään. Tai tästä edestä. Se olisikin hienoa, kun olisi semmoinen, millä saisi tästä edestä kuvattua.
Kerran vielä sit mä vaihdan kamerapaikkaa ja itse asiassa koko kalapaikka. Tämmöstä rämpytystä. Huono kuvakulma, niin ihan turha edes kuvailla niitä. Mä ne yhden heiton otan ton toisella puolella vielä. Tuohon tommonen ihan pieni näppärä ja sit vähän veulataan. Tässä vedetään kelalla vaan. Joo. Vaihdetaanpa paikkoa. Vaihdetaanpas paikkaa nyt. Ei tämmösestä tuu mitään. Saakohan näillä hanskoilla painettua? No niin. Nyt mä tuli tämmösen. Tuo on vähän niinku kolme tämmösen pienen matala oja tai tämmösen risteykseen ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Yksi tärppi on tullut. Tai jos olisi ollut haavi, niin olisi saanut kyytiin, mutta ei se ollut. Alle 70 senttinen varmaan. Majava mä näin. Kauhea pesä tuossa vieressä. Nyt on tämmönen savakekeari. Mikä tää nyt olikaan? Foreplay. Täytyy antaa vähän upoteka. Tässä on varmaan ehkä metri vettä. Ja tätä uistinta voi kelat melkein millain haluaa. Voi vähän koittaa tauottaa ja kaikkea. Tää kyllä menee hienosti. Täytyy tietenkin aina olla sellainen paikka, missä on kalaa. Sehän on se kaikista tärkein. Ihan sama vaikka kengän heittäisit, missä on koukku päässä. Niin se oikein syönnillä on, niin kyllä se sit siihen ottaa kiinni. Täytyy seka vaan se paikka löytää. Tämä riippuu tietenkin kengästä. Puukenkä voi olla vähän pahempi napas suuhun, kun sitten taas esimerkiksi joku hieno ässiä tämmönen reino. Sen ottais ketä vaan. Rauma luko reinoja ei ottais kyllä ketään. Semmosia ei kannat muuten veneeseen tuoda, ne tuottaa huonoa onnea kuulemma. Sillain nuo muutamat ammattilaiskalastajat on sanonut, että ei missään nimessä mitään mikä liittyy raumalukkoon saisi ottaa veneeseen. On pahempi kuin banaani ja vielä sama värin. Miettikää vähän. Kannattaa aina miettiä näitä juttuja sillä järjellä. Sillä järjellä, joo. Niin kuin mä mietin nyt. Mä pistän tämä pois. Ja otan tuolta. Itse asiassa muuten. Kattokas tota. Ässät. Itse tehty oikein tämmönen special. Siellä on vielä tämmönen pieni lippa tuo hännäs ja nyt sitten. Nyt alkaa, mun täytyy vähän nousta korkeammalle, kun tää ei ui muuta kuin vavaa. Ja ihan tommoista pientä natkutusta pitää, niin nyt se lähti uimaan. Se ui aika nätisti sit kun se oikein ui. Tää täytyy hiukan painaa ton alas, että se lähtee. Tää on niin sanottu matalaveden jerkki. Kelauitolla tää tulee ihan pinnas. Vaatii semmosen pienen
Hitto kun olisi se rintakamera, niin näkisi sitten millä tää tulee. Menee mennä aika hienosti. Nyt mä oon heittänyt samaa paikkaa koko ajan. Otetaan tuosta iso mörkö. Nyt saa hävet, jos ei tuu kalaa meinaa, kun ässiä uisti. Vaikka onkin allekirjoittaneen tekemään. Mä oon täällä joskus saanut, kun mä olin testaas tätä, niin silloin mä oon saanut täällä havve. Ei ollut mikään iso kylläkään, mutta kala kuitenkin. Noin näyttää tätä kohta vähän sillain. Tää on noin varmaan sellainen 4 vuotta vanha, mut. Odottakaa vähän, kun mä saan tää käsittelyyn, niin mä näytän. Komiat värit. Eiks oo? Aika nätti. Joku haluaa tämmösen ostaa, niin tämmöisessä kestää niin kauan, että täytyy pyytää oikein kunnon hintaa. Tämmösen saa semmoisella 200–300 eurolla. Saa vielä tommosen hieno teksti kaupan päälle. En mä tiedä, täällä ei ainakaan kyllä kalaa. Tää on vähän rauhallisemmin, semmonen oikein kunnon tähtäys. Kyllä se tästä ei tulee vielä. Tuo on vähän hiljempaa. Meinaa saa kalaa. Yksi heitto vielä tonne ja sitten taas jatkamme matkaa kohti seuraavia haasteita. Rauhallista. Kyllä se nätisti ui. Mutta sinne ei vaan ikävä kyllä riitä. En mä tätä kyllä pois vaihdon, mutta paikkaa vaihdetaan. Paikkaa vaihdetaan. Sitä kannattaa yhdessä paikassa alkaa liikaa tönöttää. Katsotaan, niin mä näytän vielä teille millaisesta mestasta tällä hetkellä on. Kestänyt on 7 minuuttia. Eli ton lähtee yksi tommonen oja. Se menee ton perään. Tästä aukeaa tämmönen pieni. Sitten ton lähtee aika pitkälle. Mä mietin, että jos ton uistelisi ton ja takaisin, mutta vähän vaikuttaa siltä, että ei ne kyllä täällä oo ne kalat. Ehkä mä vaihdan paikkatyyppiä. Katsotaan vähän joku toisenlainen. Otetaan vähän virtaavaa vettä ja semmoista. No seuraavaksi semmoiseen kohteeseen. Nähdään pian. No niin, pahoittelut. Nyt varmaan tärisee vähän. Mihin mä tän sijoitan? Tämmönen hieno tellinki. Menisikö se tohon? No menee. Se on siinä ihan hyvä. Lasketaan tommonen pomperi. Oliks tää nyt sit? Taisi olla joku 17 jotain. Magnumi. Pomper Magnumi tää oli muuten, joo. Nyt mä uistelen tää ryteikö tästä pois ja suunnataan kohti uusia haasteita tässä näin. Mä tykkään aina nää välit, siirtymisvälit, niin uistele mielelläni.
koska ei mulla oikeastaan ikään kiire minnekään se kummemmin muuta kuin haukikisoissa. Sit kun siinä mennään, niin sit on vähän kiire. Olisinkin jos ei tuu kalaa, se olisi siinä. Se oli siinä se. No niin, tuo tulikin komiasti tuohon suoraan naamaan. Että no, kato. Perre. Siellä taisi olla. Katsotaan onko patkaa. No, ei ollut kala. Teki ihme tärinä. Yleensä se jää, jos tulee tämmösiä lumpea-palasia, niin se jää sit suoraan niihin kiinni, mutta on kaksi semmoista semmoista mitä yleensä pienempi hauki pitää, mutta isompi haukihan vetää se sit kertaheitolla sillä, ettei saa sitä enää kunnolla tosta vapatelineestä edes irti koko vapaa. Tätä uisteluhommaa mä oon siis tehnyt just tämmöstä köykästä. Miksikä tätä nyt sit sanotaan? Kevyt uistelua. Niin varmaan mä oon 47, kohta 48. Niin kyllä semmonen 40 vuotta. Kyllä mä jo kakkosluokalla helposti, no on paljon enemmän. Mä oon ollut semmosen pikku nuijapoikana kyytis, kun ollaan lähdetty kalastelemaan. Ja tämmöstä ollaan tehty, sit jääty aina johonkin heittelee ja semmoista. Mut joo, mennään seuraavaan kohteeseen. Ei tullut ainakaan vielä kalaa. Mä jätän kameraa tällä enää, että mä saan lyötyä se päälsikko jos tulee kala. Tässä uisteluhommassa. No niin, palataan. Moi! Kattokaas. Mä koitan päästä mahdollisimman läheltä. Tuolla nois 2 puulatvas. Katsotaan missä vaiheessa ne lähtee. Mä en vittis niitä kauheasti häirit. Ne on aika mukavia meinaa kattel täällä kesäsi. Niitä oli tuo 12. 12 lähti samaan aikaan viime kesän. Ne oli poikasia. Ne ei osannut keskenään ottaa merimetsoa edes kiinni. Ja sit se oli hieno nähdä, kun siinä tuli semmonen vähän varttuneempi kotka. Niin se näytti niillä niinku esimerkkiä niillä nuorukaisille, että millaisia ne napataan. Ja sitten ne nuorukaiset alkoi tekee semmoista, että ne odotti siellä puussa, että kun joku niistä saa semmoisen merimetso, niin sit ne meni kaikki syömään siitä ja tappelemaan siitä samasta. Vaikka ne olisi voinut ottaa sieltä vaikka sakeli 30 kerralla. Kato, nyt lähtee. Noin, kato tuleeko tänne. Tulee. Missä se menee tuo? Se on tommonen. Siin se menee nyt. Olispa hieno, kun olis kunnon kamera. Oi, mihin se meni tuo? No alkaa heti nuo. Toinen jäi vielä sinne. Se on siellä. Uljas yksilö. Kattokaas vähän, jos se lähtee. Nyt tuli joku sakeli paris. Siellä se on. Valkoinen komia pää. Kato, nyt lähti iso möllykkä siitä vierestä jostain maasta. Oho. Ja tommoset pienet olemattomat nuo. Nyt mä lähden kyllä tästä pois, antaa niitten rauhassa. Semmosia hienoja elukoita. Näitä on täällä hieno kattella. Nyt tuo yksi tulee tosta ihan vierestä. Mä vähän käännän, niin nää touhuu. No ei se mitään ihme. Mä olin tuolla viime kerralla, kun mä olin täällä näin, niin
mä menin tommoseen oikein kunnon semmoseen kuveloon niin sanotusti. Me sanotaan hauki jätkien keskuudessa sitä, niin El Pueblo. Niin mä menisin heittelemään, niin siinä oli majava ihan vieressä. Eikä se lähtenyt oikein mihinkään. Mulla on siitäkin videopätkää, mutta mä en oikein tiedä millään mä saa se tän laitettua, kun se on just se kohta, missä kun mä tein niistä videoa, niin mä olin itse niinku ylös alas siinä. Jalat ylöspäin ja pää alaspäin siinä kuvassa. Ja mä ajattelin, että en mä semmoista voi tän laittaa. Mut hei, nyt mä menen, alkaa näpit jäätymään, niin syömään. Moro. Morjesta pöytään. Joo, ei oo tullu nyt. En mä tästä turhaalla mitään kuvailee. Ei tullu kalaakaan. Joo, mä kävin vähän syömässä tossa noin ja nyt tuli taas nälkä ja juu. Täytyis olla varmaan joku vekotin millä syötetään. Mitäs helvet? No, mennään tolle. Joo, elikkä ei oo paljon tullut kalaa ja kävin syömässä ja nyt mä tulin tämmöiseen virtaavaa paikkaa. Mä ajattelin, että jos tästä tulis, mut ei oo vielä tullut tästäkään. Alkaa menee. No ei kyllä tää silti hienoa, vaikkei kalaa tuliskaan. No ihan nättiä settiä niin sanotusti. Nyt mä lopetan vähän aikaa syömisen. Kala pyyhkiä, se on hyvä pyyhkiä. Joo. Nyt mä ajattelin tehdä vähän uistinvaihtoi. Uistelua. Tommonen vanha rapala. Mikä tää olikaan? Sadrap Magnumi. Sillä. Sitten Nilsu Legenda. Tää on se isoin malli. Noin lähdetään uistelemaan. Minkäs mä vaihdoin siihen äsken? Nilsu tommosen Spearhead punaisen. Mä voin tässä samalla näyttää mitä. Elikkä uistelu mulla on 3 settiä taitaa olla. 3 setillä mä saa vetää maksimissaan, koska tai silloin kun on lapsukaiset mukana. Döörit on helpoimpia siihen. Hyvä jarru ja semmoista. Vapaa. Mulla on näitä aika monta. Tää on hyvä perusvapaa. Näin me ikän rikki ainakaan. Niinku tähän uistelutouhuun. Ja sitten tää on tarpeeksi lyhkänen. Tää on 2 metriä 10 senttiä. Tää on aika kiva pituinen tämmöset. Vaikka tulisi isokin hauki, niin sillä saa kyllä sit nassautettua. Näytetään nyt nää muutkin sit, mikä on tänään mukaan. Niin. Oho! Pistäkei! Joo. Eli sit on iäkaikkisuuden vanha Curado. Vähän tuunatuilla nupeilla. Tässä on 7 välitys. Tää on jerkkihommaa älyttömän hyvä. Mä en ymmärrä miksi joku myy tämmösen Kela 100 pois. Siis tää on niin älyttömän hyvä jerkkikela, että vaikka tää onkin vanha. Tää on tosi hyvä. Sitten tässä on Savake vanha custom jerkki ja of course korkkikahva. Tää custom jerkki on 6,8 jalkaa eli 203 ja 125 grammaa asti. Eli aika lailla iso kuppi ja menee vielä täällä ennen kuin alkaa niska notkahtaa. Tää on hyvä setti, älyttömän kevyt. Eikä ole mitään niinku yli hinnoiteltu. Sitten tää millä mä eniten tykkään oikeastaan näitä hommia heitellä. Niin oho, mitä noi kiire. Elikkä kalkkuna, niin sanottu konkka 300. Tää on mukava, tää on sellainen smooth,
vekotti niin sanotusti heittää melkein mitä vaan. Aika kiva vekotin. Tää on semmonen vähän niinku yleiskäyttöä, että mä käytän tätä vähän. Täällä viskelee melkein mitä vaan. Sit vapaa on tommonen Croixi, tänne flippingi vapa, mikä niin jenkeillä on, kun ne dippailee niin sanotusti sitä uistinta jonnekin puskaan. Niin täytyy olla ainakin selkärankaa siinä hommassa, kun ne kalat nappaa yhtäkkiä. Tää on, kuinkas pitkä tää onkaan? Tämä on 7,11 jalkaa, eli tää on vähän, no ei tää nyt pitkä ole, mut pitempi nuo muut. Ja sitten tässä on kyllä poveriikin. Näähän ilmoittaa esimerkiksi, jos olisiko tää johonkin 70 grammaa asti, niin tällähän heittelee vaikka 200 grammasia. Silti tää on niinku tämmönen mukava, ja täyskorkkikahva tietenkin. Tää on sellainen mukava, täällä voi, Openissakin mä heittelin täällä jotain semmosia 15 grammaa normi jikei, niin ne kyllä lensi niin nätisti kuin ollaan, ja voi, ja sit kun tuohon tulee kala, niin sen kanssa saa vähän niinku vääntää oikein. Ei tarvi mitään, jollain rautakangella kelaat vaan, niin se tulee siihen repii paikkas. Mutta kun hiukan väsyttelee ja ottaa se siihen haaville nätisti kiinni, niin se on siinä. Nyt tuo kello on 13.42. Täällä alkaa hämärtyä oikeesti. Mä oon vähän vaihtanut paikkaa. Mä oon tullut tuossa menee tonne läpi virtaa ton Pihlavalahdelle. Just tästä. Mut ei oo kalaa, niin ei oo kalaa. Hienot mestat on täälläkin, mut ei vaan vaikka mitä koitti. Oon koittanut uittaa hiljempaa ja kovempaa ja katkonut ja en katkonut ja ei rauhallisesti ja kumia ja lippaa ja lusikkaa ja vaappuu ja jerkkiä ja mitä kaikki niitä edes on enää, en tiedä. Mutta viimeinen rykäsy ton uistelee tohon syvempää ton oikein merellä. Katsotaan onko ne siellä syvemmässä. Ei ole hajuakaan kuin syvää siellä on, mutta uistimilla se on hyvä selvittää. Laittaa semmosen mikä menee vaikka 7 metriä, niin sit jos siellä on 7 metriä, alla 7 metriä, niin se uistin ottaa pohjaa. Se on silloin luodattu. Nähdään pian. Vaikkei tulisi kalaa, niin mä teen semmosen pienen loppuspiikin tähän vielä. Vaikka autosta jossain. Kamat on niin mukaan kaikki ja voi alkaa valmistautua huomiseen työpäivään pikkuhiljaa. Aamusti oli kello 9.15. Otetaan aivokäyrä. Mahdollista epilepsiaa varten. Sitä vähän nyt selvitellään, mutta mä en ymmärrä niistä mitään. Mutta kello 9.15 huomenna sinne ja sit töihin. Se on tämmöstä lääkärisramppaamista. Mutta en tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessa. Katsotaan. Ei mitään. Mä jatkan nyt vähän uistelua ja palataan astialle. Tämmöisiä paikkoja. Miettikääs tuolko näette nuo linjat, mitkä menee tuolla. Nuo sähkölinjat. Ne on tarkoitus kuulemma, joku hallitus, en tiedä ketä on päättänyt, ne muutetaan sillä että ne vedetään uusiksi. Uusiksi suurin piirtein samasta kohtaa vai mistä ne vedetäänkään, mutta siinä on molempiin suuntiin tietty määrä semmoista varoalueet ja täältä lähtee sitten ihmisten mökit ja mitä kaikkia siinä sitten tuli. Muutenkin kotkat lentää jo päin noit
linjoja ja kuolee niihin ja nyt tän tulee vielä lisää. Se olisi voitu vetää tuo maakaapelin tuolta alta niin kuin muualla tehdään, mutta täällä on niin kuin satoja mökkiläisiä ja sitten tuo, mikä asuu tuolla Lyttyläpuolella, niin niillä on ihan oma kotitalot siellä, missä ne asustelee ja nyt on vaan sit päätetty sillä lailla, että se laitetaan tuolla ilmassa. Semmosia nämä kaikki hienot päätökset on, mitä tässä maassa tehdään. Hitto, kun tää ei pysy niinku ei mitenkään. Täytyis kyllä joku juttu keksiä. Joo. Muutama tärppi tuli, mut ne on vaan jäänyt tärpeiksi. Eniten tärppejä tuli. Mä heittelin, niin hetkinen, missä se vekotin nyt onkaan. Mihin mä tuon? Tämä on ollut tämä päivä. Ykköspyssy. Tähän on tullut itse asiassa kaikki tällit tainnut tulla tää. Hyvä vehje. Niinku nää kaikki pusterit on. Ne on kaikki ihan sekaisinkin jo tuolla. Nyt mä koitan vielä viimeisen kerran uistelujuttu ja mä pistin tää Foreplay siihen 14 gramman uppi, että se menee edes jonkun verran syvälle. Ja otetaan tuolta sitä mitä siihen tulee, jos tulee. Jos ei tule, niin sitten ei tule. Mutta aika kiva päivä ollut. Alkaa olla jo kylmä. Ja. Mitäs sit vielä? Ei mitään. Mä koitan tehdä tästä nyt jotain, koota jonkunnäköisen pläjäytyksen, mutta musta on niin älyttömän hieno tehdä näitä kalavideoita. Jollain tapaa. Mä aika usein itsekseni täällä kalas ja joutuu koko päivä hiljaa, vaikka mä oonkin yleensä aina hiljaa, jos ei ole mitään sanottavaa, mutta tää on vähän tämmöistä päiväkirjaa. You know. Ymmärrättekö? Tämmöistä päiväkirjaa, että mitä täällä oikein itse touhuu. Eihän täällä mitään vinkkejä hirveästi tule kelleen. Ja se mua kyllä vähän alkanut ärsyttää, kun ei ole sitä kameraa, semmoista etukameraa, niin se tai nuorempia haluaisi nähdä vähän millain jotain uitetaan tai mitä tehdään jotain. Tai joku vanhemmakin, eikä silloin väliä ketä. Mä ainakin katselen koko ajan kaikkien kalastusvideoja, katselen Sopuli on muuten ihan päällikköäijä. Sit kannattaa katsella sitä, jos ette ole ikään mitä kalapätkiä kattonut, niin kattokaa Sopuli. Ja sitten tietenkin tuo Rootlesi tekee ihan hyviä videoita ja sitten mulla on jotain ulkomaalaisia, en muista mitä ne kaikki olikaan ja mikä se yksi olikaan, mulla oli, niin sit se Niakka tekee hyviä noita tuolta joelta ja tuolta, noin mä törmäsinkin siihen yksi kerta siellä. Mä olin heittelees ja mitäs sit vielä olis? Siellä on aika paljonkin kaikkia. Pottukoira teki silloin joskus hyviä pätkiä, kaikkia kalajuttuja, mutta silloin muuten hyvä pottukoira oli semmonen popperikalastus. Se pelästyy niin jumalattomasti jossain kohtaa, kun ihan tossa noka edes nappaa kalaa ja sitten toinen kala hyppää jossain toisella puolella. Ja nyt oli hieno katsoa, Muksukki naureskeli aina niitä semmoista aitoa juttua. Mikäs vielä? Sitten on tästä muuten se, mikä 100 produktio, niin se nyt sitten olikaan tuo. Tästä jostain aika liki mökki muistaakseni sillä ukkelilla. Kyllä siellä niitä on. Kannattaa katsella niitä mieluummin kun kyttää jotain huuhaat. Avaraluonto on paras sarja mitä tulee. Se on aina lauantai, tuleeko se 6 vai 7? 6 taisi tuli ihan päällikkö. Ja mä en sitten enää oikein nykyään muutakaan tyttää muttua. Semmosta. Tää oli tämmönen pläjäys nyt sit tällä kertaa ja jos mä saan kala, sit mä pistän siitä pätkä vielä tähän jatkeeksi. Jos en saa, niin sit mä lähden kotiin päin kikkailee. Mut ei muuta kuin
kalaonnea kaikille. Ne, ketkä sitä tarvitsee. Toiset ei tarvi. Ne on niin kovia äijiä ja naisia. Tietää paikat. Mut välillä ei aintu. Nyt te näitte kyllä semmosen, en tiedä ootteko montaa kertaa katsonut näin pitkää kalastusvideoa, missä ei ole yhtään kalaa. Tai kalastusvideo, kun... Mikäs tää nyt sitten olisikaan? Tää on joku puhumisohjelma. No niin, ei mitään. On the road. Nähdään. Morjes. Hyvää viikonloppua.